Morjesta porukka, menee? Mun nimi on Tenho ja tervetuloa No Man's Landille jälleen kerran. Hei, mä oon hoitanut tuolla navetalla vähän asioita. Mä oon tehnyt siellä niin sanotulla omalla ajallani, niin tein siellä tosiaan todella ison läjän heinäpaaleja. Nimenomaan heinäpaaleja tein niin kuin oikeasti oikein kunnon kasan. Ja nyt sitten, niin kuin näkyy, se on ihan tänne asti. Samahan asti kuin olokipaalilla, ja niin on heinäpaalia nyt tehty. Ja seuraavaksi pitäisi tehdä silakea ja sun muuta, mutta nyt on tosiaan homman nimi se, että nyt joudutaan lähteä muihin hommihin. Elikkä nyt lähdetään sitten tekemään testaamaan meidän uutta puimuria. Ai saakeli. Mä odotan kyllä niin innolla uutta puimakonetta, jotta kuinka se vörkkii, kuinka se pelaa. Otetaanpas tuosta kärry perähän. Paljonkohan muuten pitäisi katsoa paljon, kun tuolla on tuolla hopsiarkeilla tällä hetkellä hopsia. En oo kattonut ihan hetkeä, mutta mä veikkaan, että siellä on sellainen parisadatonnin tavaralla, ja siellä nimittäin ihan muutama näitä on, ja 52 tonnia tällä hetkellä valmiina. Mitä? Spav 0 pallettia. Aha. Se jostain syystä toimi. Pitääköhän mun tästä viedä näitä ensiksi pois, ennen kuin se spavnaa siihen lisää. No, siinä nyt ei ole mitään merkitystä. Mutta nyt tosiaan otetaan meidän rostelmassi. Ja lähdetään kokeilemaan sitä ensimmäistä kertaa. Mä epäilen, että nyt tulee huono sato. Mä en ole nimittäin missään kohtaa kerinyt laittaa minkäänmoisia ferttejä. Enkä mitään muutakaan. Koska tässä kävi vähän semmonen juttu, että mä niin kauan tein niitä heinäpaaleja, että pellot kerkesi perkele kasvaa, kun mulla oli toi aika vitosella niin kuin se nytkin on. Niin mä en huomannut sitä ollenkaan. Mutta nyt tosiaan ensimmäistä kertaa. Katsotaan kuinka nopeasti tällä saadaan pellot vedettyä. Mä vähän veikkaan, että tällä tulee aika nopeasti. Mä en nyt oikein tiedä, mitä mä noitten olokipaalien kanssa tekisin, eikä mä ollenkaan paalia. Vai kynnäänkö mä vain nuo jätökset sitten. Mä nyt jätän ne kuitenkin noin, koska mä en vielä tiedä, mitä mä teen. Mulla nimittäin olokipaalia on tällä hetkellä niin paljon, että mä kerkeän tehdä monta satua ensiksi, ennen kuin mä todellisuudessa niitä vasta tarvitsen. Jotta mä oon vähän semmonen ja tämmönen ja tommonen. En oikein tiedä vielä mitä teen. Voi olla, jotta tällä kertaa olokipaalia en tee ollenkaan. Eli kyllä se heti huomaa. Tällä menee huomattavasti kätevämmin. Toisaalta kun nyt jälkeenpäin miettii, niin ehkä mun ei olisi kannattanut myydä ollenkaan sitä vanhaakaan, koska hän sitä vanhasta saanut rahaakaan niin kuin oikeasti. Mitä mä sain 70 tonnia koko setistä, niin. Kannattiko sitä nyt todellisuudessa myydä ollenkaan? Kun miettii sitä asiaa taas siltä kantilta, jotta nyt, jos minulla olisi vielä se vanha, niin worker voisi tehdä sillä, tai helperi voisi tehdä sillä vanhalla, ja mä voisin tehdä tällä uudella, tai toistepäin. Niin nämä pellot olisi tullut vielä paljon nopeampaa. No, katsotaan.
ensimmäinen satsi tuli täyteen nyt puimurihin, ja siellä olikin joku mulle vinkannut, että koittaa ajaa toi ensiksi toi pelto niin kuin sillai tuota niin kuin ympäri tuosta, ja sitten panna helperi, jos se toimisi sitten paremmin. Niin katsotaanpas, kuinka se toimii. Toimisiko se sillä tavalla ollenkaan? Se nimittäin olisi ihan, se olisi ihan jees, jos se pelaisi, niin saisi sen helperi tuohon hommihin. Hommihin me voitaisiin vaikka sillä aikaa kuskata niitä sitä humalaa tonne oluttehtahalle. Hyvähän paikka. Niin tosiaan voitais kuskailla toi humala tonne oluttehtaalle, niin mä veikkaan, että se olisi niinku ihan fiksu ratkaisu, koska siellä sitä humalaa ei mun mielestä enää juurikaan ole. Niin. Saatais se homma pois jaloista ja vaivoista ja näin poispäin. Tää vaan löytää meidän valametti, mihinhän perkeleen persereille sekin on. Kai se on tuolla navetalla. Mä luulisin, että se on siellä. Ei voi, varmaan ei voi olla, mutta mä luulin, että se on siellä jossain. No niin, toi satsi on tosta tullunna. Laitetaan tuohon. Ja jatketaan tätä hommaa vielä sekunti. Mä täytyy sanoa, että mä en itse tästä puimisesta niin kauheasti piittaa. Tää ei oo mun semmonen lempijuttu. Tää on niin hidasta. Pitäis ruuvata näitä vehkehiä. Tää niinku, kyllähän tääkin nyt 40 kulkee, mutta kun toi työnopeus on vaan 10, niin se on niinku, se on jotenkin ihan saatanan ankee. Okei. Siitä, ja laitetaan helper Heikki duunihin, ja lähdetään miettimään sitä valamettia jostakin. Mihinhän suunnassa se voisi olla? Siihen pitää sitten hakea taas se pallettihandleri, sitten pitää ottaa jotakin laitetta perähän, jotta se ei keuli, tai siis nosta perää, tuollahan se on. Pitäis kyllä pestäkin se on, sitä enää tunnistakaan mikä se on. Se on niin ruokottavan näköinen, jaha täällä on vähän tuota niin elukka piereskellyt silakea lattialle. Mä oon yrittänyt tuota maitoa niin kerätä sen, mä en tiedä paljonko sitä nyt tällä hetkellä on, mutta mä oon yrittänyt kerätä sen, mitä se nyt on, 3000, onko se joku 3000, ei oo 32000 litraa, mä haluan sen niin kuin kerralla vielä. Katsotaanpas yhtäkkiä mikä on eläinten tilanne. Siellä on 20 tonnia. Ja mun mielestä se on 32 tonnia se tuon säiliön tilavuus, niin mä haluan sen täyteen. Sitten kun mä saan sen täyteen, niin sitten on jepa. On vain semmoinen hauska tilanne, että mulla ei sitten minkäänmoista käsitystäkään, mihin mun kärryt on. kärryt on aivan täysin hukassa. Ne on ihan täysin hukassa. Sen mä tiedän, että Sevion kylällä sekin pitäisi sitä käydä hakemassa. Täskään mun yhtäkkiä ottaa ja käydä se. Ei, kun se on muuten täällä, joo. No. En jaksa ruveta siirtämään, kun pitäisi ottamaan kaikkia pois perästä, niin mä ajelen tuonne vaan tyytyväisenä ja... Se olisi kyllä perkulle, kun tää valametti olisi pikkusen painavempi, niin tää olisi, niin kuin, tää olisi ihan saakelin kelepo peli, mutta kun... Tää kanssa nyt kun on huomannut, että kun voimaahan tässä niin kuin on, ne ehkä saattaa osittain johtua sitä, että mä oon ruuvannut. Mutta niin kuin, että voimaa tässä on, mutta tässä tulee nyt sitten paino aika radikaalisti vastahan. Niin en tiedä, mitä sen kanssa niin kuin oikein tekisi. Että...
että pitäisikö vain kylmän rauhallisesti. Kylmän rauhallisesti niin kokeilla, jos saisi painoa säädettyä, niin kuin nytkin, vaikka mulla on tuo kuhuni täynnä. Siellä on 1300 kilon paino periaatteessa, plus sitten vielä tuo itse ruisku. Et siellä on 1300 litraa nestemäistä, eli periaatteessa 1300 kiloa. Mutta ainakin nuo on yhtäkkiä lonkalta laskettuna. Ja tosiaan niin. Näin, niin se on siltikin niinku, en tiiä, jännä, erikoinen. Joo, eka satsi saadaan nyt vierä, ja siellä oli helppereilläkin tullut melkeinpä se tankki täyteen. No eipä siinä, katokaas nyt, tossa tarvitsee yksi kerta itse vetää. Joo, ehkä se toimii. Ehkä se toimii. Perkulle vielä. Sehän on itse asiassa erittäin hyvä. Paljonkohan näistä tulee? Mun tää nyt vähän miettiä sitä, että paljonko mun kannattaa tänne todellakin nyt roudata näitä, kun musta vähän tuntuu, että ei näitä kannattaa. 68 tonnia tuli noista. Joo. Siis oikeasti joku oli se kommentoinut, että tää tarttis dollin tää lairi. Niin tää tarttis dollin. Tää on ihan hölmö tää kääntymissysteemi tällä. Otetaanpas tosta toi puimuri. Ja käydään niittämässä nuo pari kohtaa tuota, mitkä on jäänyt niittämättä. Ja sen jälkeen pannaan Heikki Helpperi seuraavalle pellolle duunihin. Niin saadaan tämä homma menemään joutuisasti ja saadaan viinatehdas pyörimään. Saadaan ruveta keräämään sieltä fyrkkaa. Ja sitten kun saadaan sitä fyrkkaa, saadaan nostettua puuukolle työkaluja. Se on niinku ollut mulla nyt tässä idealla ja mulla on siihen aivan järkyttävä siistit modit, mitä mä teille paljastan vielä. Oho, väärä nappula. On tarkoitus laittaa putki pitkälle, että tietää mihinkä ton Baxterin kääntelöä. Joo, tästä ei nyt mikään kauhean iso sato tule. Niin kuin varmasti nyt huomaattekin, että oikeasti kaksi peltua ja ei, no just, no ei 20 000kaan. Niin. Sanotaan, että jos 50 tonnia tulee kaikista, niin saa olla aika tyytyväinen. 50 tonnilla en tee mitään, niin seuraavat hopsit saa mun puolesta melkeinpä myydä pois suoraan. Mutta seuraavia hopseja ei tarvittekaan sitten säästää tuonne oluttehtaalle. Mun pitäisi tehdä lisää näitä barley-peltoja tänne, niin tähän tulisi jotakin, niin kuin, että saisi mahdollisesti viedä kaikki kerralla. Mutta sitten taas toisaalta, kun ei, niin kuin, ei yksinkertaisesti vaan ei ehtisi, eikä kerkeisi, ja sitten niistä tulee taas lisää duunia. Niin se on vähän semmoinen kaksipiippunen juttu, että mitä sitä tekisi.
Mutta nyt pannaan tämä helperin pöykäpää tälle pellolle. Saa suorittaa. Noin. Äläkä jätä sitten haukipaikkoja, saatana. Se on sun palakasta pois. Sitten otetaan tuota niin. Tuolta tuo valametti. Mä niin innolla odotan tosiaan, että se tulee se 32 000 litraa täyteen. Täyteen siihen. Siihen. Mikä se nyt on? Sitä maitoa, niin mä saan sitten viedä ne kerralla kaikki maidot sitten veksi. Mutta nyt pitää tosiaan katsoa toi, että suostuisiko se nyt pudottaa ne lavat, kun nyt on pelikenttä tyhjänä. Toivottavasti. Ja täältä on vetet loppu. No, se ei nyt tässä kohtaa haittaa mitään. 14 pallettia. Nyt olisi ensimmäinen miltei täyssatsi. 98%. Joo, kyllä se täyssatsina menee vielä. Niin. Tai menee täyssatsista. Niin näkätähän se tuonne tehtahalle suoraan. Suoraan ja tuota niin. En tiedä, vähän toisaalta tekis mieli kyllä pistää toi viskitehdaskin. Viskin tekeminen olisi niin kuin, se olisi vielä helpompaa kuin tämän. Tai no en mä tiedä, toi hopsiarki kyllä toisaalta toimii kyllä tosi hyvin, että periaatteessa tämä on oikeastaan helpompaa, kun ei tarvitse muuta kuin siirtää noi humalat tänne ja sitten tuota niin noi barleet, kun sitten taas viskitehdas vaatii maissia ja tuota barleita. Tätä barleita tarvitsee niin oikeastaan kaikkeen melkein mitä. Paitsi Coca-Colaa, mutta Coca-Cola-tehdasta me ei tänne laiteta, koska sitä tervalehdessä on nyt kokeiltu jo useampahan kertahan, ja se täytyy todeta, että se ei oikein meinaa toimia kunnolla. Tai siis itse asiassa se nyt toimii tietysti kunnolla, mutta siinä on vähän sellaisia tietynlaisia ongelmia, että kun ne lavat, mitä siinä on, niin ne lavat toimii erittäin huonosti. Että ne ei toimi niin kuin ollenkaan hyvin ne lavat, niin se on vähän semmoinen surkia tuota niin siinä mielessä. Mutta muuten kyllä. No niin, siitä tuli taas 10 500. En tiedä paljonko me oikein saatais niin kuin kokonaissatsiksi. On kyllä, että mä en ole havainnut ferttiä eikä mitään laittaa, niin mä olin yllättynyt siitä, että miten hyvin on tullut. Voisin itsekin välillä vähän ajaa tuota puimuria. On se niin komia nyt, kun on tuollainen iso puimuri. No niin, kesä ei saa. On taas niin jo painut sieltä helvettiin. Kesä ei saa lähteä työvoimatoimistoon. Mua ei enää kiinnosta. Montakos peltoa mulla on vielä niin kuin periaatteessa puimatta? Onkos tuolla alamäessä vielä tuolla se yksi pelto, ja sitten tuossa takana on tuo toinen. No voi olla, että justi tulee toinen kärryllinen, eli tai 60 tonnia tulee tavaraa. No, katsotaan. Mitä saadaan ja paljonko saadaan ja näin poispäin. Siellä olikin tullut videolle kommentti, joku halusi, että ajettaisi pelkästä sisäkuvakulmasta, mutta mä en oikein tiedä. Mun täytyy sanoa, että tässä pelissä mun mielestä pelkkä sisäkuvakulma ei oikein tahdo toimia. No tässä täytyy sanoa, että tässä toimii ihan fainisti. Täältä näkee hyvin, mistä leikkaa tai pui. Ja tuota niin peilit toimii hyvin. Tällä periaatteessa niin kuin pystyy sisäkuvakulmasta ajamaan. Mutta esimerkiksi nuo raktorit,
ne on molemmat, on modiraktoria, niin ne on vähän semmosia, peilit ei tahdo toimia, tai sitten peilit näyttää aivan mitä sattuu. Mä muistan, oliko Valametis sillä lailla, että peili näytti tuota, niin. Peili näytti aivan mihinkä sattuu, vai oliko se niin, että se on täysin niin kuin semmoinen harmaa. Head-trackeri voisi olla tietysti kova, se voisi tietysti auttaa, kun siinä pystyisi sitten katsomaan myöskin vähän eri asennosta, koska tässä on suurin ongelma tässä sisäkuvakulmassa, niin kuin varsinkin jos niin kuin raktorilla ajaa, niin on se, että sä et näe niin kuin, sä et pysty lähentämään kuvaa, ehkä kauentamaan kuvaa niin kuin mistään. Eli että sä pystyt pyörittelemään sitä tästä hiirellä, mutta sä et esimerkiksi näe, että jos sä lavoja niin kuin yrität ottaa vaikka etukuormaajalla, niin sä et näe ollenkaan, missä ne piikit menee. Sulla ei niin kuin mitään chanssia, sulla ei mitään luukkua, mistä sä näet. Vaan se pitää tehdä niin kuin sellainen, se ei oikein ole mun mielestä ihan toimiva systeemi. Mutta mä dikkaan nyt tästä uudesta puimurista. Tää on kova. Tää on erittäin kova. Ja nyt sitten seuraavaksi me tosiaan säästetäänkin rahaa nyt sitten motohon, jos me saatais moto ostettua, päästäis mettätöihin. No en mä tiedä, ostaa me aivan motua vielä seuraavaksi, mutta tuota niin. Ainakin yksi uusi tehdas ostetaan. Ja mä en nyt tarkalleen muista sen hintaa, olisiko se joku 250 000, ja se tulee tonne sahan vierehen. Ja siitä tulee aika cooli. Se tulee oikeestikin aika cooli, jotta sitten me tarvitaan, sen jälkeen me tarvitaan sitten kunnon metsäkonekalusto, koska sinne tulee niin kuin, mä voin sen verran nyt paljastaa, että siitä tulee niin, että se on saha. Saha, mikä ei ole semmoinen saha, että sinne vaan myydään tukit, vaan ne pitää siellä itse touhaalla ja niistä tehdään lautoja niistä tukeista. Sitten tulee toinen tehdas, mihin sitten hyödynnetään ne laudat, ja sitten tulee kolmas tehdas, mihinkä hyödynnetään ne laudat sekä sitten vielä sitä toiselta tehtaalta tulleet tuotteet. Tämä on niinku se mun irvokas suunnitelma tähän mettähommahan. Se, että tässä mapissa nyt on vähän ankea tehdä mettätöitä, koska tässä ei varsinaisesti mettää ole, vaan tässä on tämmöisiä niin kuin varmasti huomaatte, niin tämmöisiä plättipuita siellä täällä. Ne on kaikki kuusipuita. Kuusipuu on mun mielestä muutenkin vähän ankea. Niin. Mutta. Katsotaan nyt kuinka tehdään ja miten tehdään ja millä tavalla. Jos oikeaoppisesti haluaisi tehdä, niin motolla mettä ja mettäkonehella puut hienosti johonkin parkkihin ja siitä sitten hakia tukkirekalla. Mutta mä en todellakaan vielä tiedä, että miten me homman kanssa edetään. Se olisi niinku oikeaoppinen meininki, se. Täs muuten itse asiassa käydä katsomassa, onko elukoilla mikä tilanne. Ei mua mikään muu, mutta mä en muista, että onko siellä vettä. Mähän näen sen muuten täältä. Onhan niillä vettä. 20 000 hei, olisi pian maitoa. Ai saakeli. Pian saadaan viedä kuulkaa täys tankki. Mua jännittää. Mä en oo ikinä tehnyt niinku lehmäbisnestä millään lailla. Mä en tiedä yhtään mitä tosta täydestä 32 000 tankista tulee saamaan rahaa. Mutta kiinnostaa älyttömän paljon. Isompaa navettaakin voisi olla. Ihan jees hankkia. Jotta kun nythän toi mikä meillä on toi tila tossa, niin sinnehän mahtuu 50. Mulla on olemassa semmonen vähän niin kuin modernimpi mesta, josta tuota niin kuin modina, josta tulisi, joka mahtuu 100.
Mut sitten taas, mä en oikein tiedä, siinä naveta semmonen, että kaikki kamat pitää viedä sisälle. Totta kai, ei pysty niinku mitään hoitamaan tosta niinku pihapuolelta. Niin mua vähän jännittää, että mahtuuko mun yksikään traktori sinne vai pitääkö mun tosiaan ruveta sitten traktorikalustua lisäämään jollakin pienellä. Esimerkiksi nyt jollain pikkuvaltralla tai jotakin sellaista. Tulokohan toi putki niinku, joo, no näkyy se tosta sivuikkunasta. No joo, sittenhän olisi enää viimeinen pelto, mikä tarvitsisi käydä ottamassa. Se on onneksi aika pieni. Se nyt ei pienin pelto ole, mutta ei se nyt ole kyllä suurinkaan. Mahtuukohan tästä menemään ilman, jotta mikä vekoti hajuaa. No mahtuuhan nyt toki. Ei tunnu missä. Ei muuta kuin vehkeä käyntiin ja siitä. Jos tämän ensimmäisen rivin tästä päästäisiin, niin mä uskon, että sen jälkeen helperi osaa tämän tehdä, nimittäin mä voisin hakea ton Baxterin tuolta ja käydä tulla tämän tyhjäämähän. Ja sitten käydä katsomassa samalla, että mikä on tuolla ollut tehtaalla vesitilanne, koska mun täytyy sanoa, että mä en tiedä. Se voi olla, että se on hyvä tai se voi olla, että se on hyvin huono. Logipaaliista mä en ole vieläkään päättänyt, teenkö mä niitä ollenkaan nyt tästä läjästä vai pistänkö mä vain oljet pois. Aha, no sähän nyt osasit tosi hienosti taas. Kova jätkä vittu. Omasta äiteen mielestä. Kova kuin ottaista koittaa. Väkevä kuin perseestä haistaa. Päin helvettihän se nyt taas meni. Ihme. Ihme, että nuo hommat ei oikein aina tahdo onnistua. Voitais katsoa nyt muuten sen verran vielä tähän ennen kuin lopetellaan tältä päivältä. Niin. Voisi katsoa sen, että saako siihen vanhaan valamettiin ihan oikeastikin jotakin rengasvaihtoehtoja, jotain ratkaisuja siihen, että kun se on niin saakelin. Siitä on tullut yhtäkkiä mun mielestä niin kuin tosi köykäinen. Se on niin kuin tosi köykäisen oloinen raktori nykyään ja en tiedä perkele. Mitä sä katon nyt? Ei, kova jätkää eteen sen mielestä. No, ota se. Joo, no ei paljon auta ajaa vissiin vakkarilla tässä vieressä hienosti, kun tuo menee itse, kuka sattuu tuo.
No, kyllä se kuulkaa melkein täytehän tuli. Hyvä homma. Viedähän tämä pois ja... No nyt siitä ei sitten paljon enää tuukkaa, kun... Tuukkaa, kun siinä ei enää juuri mitään ole. Mutta niin kuin esimerkiksi nyt peltoja tarvittaisi ruveta lisäilemään. Mä en oikein tiedä, teenkö mä tuohon vai teenkö mä tuonne taakse. Tuonne taakse voisi tietysti tehdä vähän barley-peltoja lisää. Sitten tätä mä oon miettinyt tässä, että mitä mä näille auringonkukille teen, koska tää auringon, mä en muistanut, että auringonkukka menee tuon näköiseksi. Nää ei oo kauhean nätit. Niin tuohonhan voisi periaatteessa ajaa jonkun muun, mutta kun se on nyt vain sellainen, se on tavallaan se koriste, niin mä en oikein tiedä, mitä siihen niin kuin laittaisi. Katotaan nyt. Joku mikä olisi hieno, mikä pysyisi, onko teillä ehdotuksia siellä, mikä olisi hieno, mikä pysyisi niin kuin saa sanoa, jäisi hienoksi? Ja mikä sopisi ehkä vähän sellainen, jotenkin ehkä teemaankin. No, tietysti ohra. Ohrahan nyt jää tollain omalla tavallaansa hienoksi. Mutta sitten se tulisi ahneuksissaan aina leikattua ja se menisi siihen. No mutta mihin se koko raktori on? Vittu, mä tänne asti hyökkäsin, jos ei se oo täällä. Se on vissiin tuolla Hopsyardilla. No. Oi jukolaut, aina ei voi olla. No siellähän se könöttää. Käydään tosiaan tutkimassa asiaa, että saisiko sille jotain tehtyä, että... Toimisiko esimerkiksi leviämmät renkaat jotenkin, tai saisiko takarenkaisiin painoja, tai jotain tällaista, ihan siis jotain semmoista fiksailtavaa, koska tuota niin. Tuplapyöriä en halua käyttää, tai pari renkaita en halua käyttää, kun tuota niin, tässä tulee liian leveä, täällä on tosi tympeä touhata sitten. Jos mä ajan sen pakilla, niin ottaisiko se sitten tuon raktorin, eikä tuota mahtavaa balletti-handleria, joka ei näköjään se likaannutkaan ollenkaan. Joku oli kysynyt, onko mulla joku likaantumismodi. Ei ole. Ei ole mitään sellaista. Aha, condition. Ehkä se sitten repairataan. Mistä sait päähäsi, että se stolli on niin kuin... Nyt se juttu. The thing. Ei, kun pudota se. Sittenkö Baxterilla? Näin. Pelaanpa sit kattua, mitä sille saa taas tehtyä. Se voidaan korjatakin sitä samalla. 92 euroa meni. Ei oo huoltokulut, ei oo mahdottomat. Siinä on siis tällä hetkellä White Tires. Rear Twinni. Twin Wheels. Ei, tää Twinni oli huono. Mikä? Flotation. Onkohan ne joku painot? Narrow Tires. Standardi. White Tires. Twin. Yhtäkkiä niinku näyttää, että toi vanne on ainakin erilainen. En tiedä. Kokeillaan. Oho! Ristee mikään munkit. Oikein munkkikumit. Sitten voitaisiin yhtäkkiä pesasta. Onkaan se helpperi? Sillähän ei juuri pitää olla... se on siellä könöttää tyhjän panttina ja... Tyhjän panttina onkohan se, mihin nää kohtaa mun mielestä ei ole tullut lukemaan, että complete their task, no. Niin, aivan se ja sama. On kyllä mahdottomat munkkirenkahat. Sillähän sen pystyy nyt testaamahan kätevästi, että ottaa tuosta tuon kuulkaa käteen ja, tai koneeseen kiinni ja ottaa ton paalihandlerin ja ottaa kaksi paalia kerralla tuolta.
tuolta, niin. Kaksi paalia kerralla tuota. Mä veikkaan, että ei mitään apua. Mä haluaisin mihinään nimessä tästä raktorista luopua. Tää on niinku pelin kovin raktori, ehdottomasti. Sitä ei pääse mihinkään. Jos mä ajan tästä näin, otan nämä tästä kiinni näin. Nouseeko perä? Joo, ei mitään apua. Nada. No onpa nyt munkkirengas sitten takana. Vittu, että tää mua niinku vituttaa aika lujaa. Mä jaksasin noitten painojen kanssa nimittäin peleillä. Se on niinku todella ärsyttävää. Mutta joo, vois tähän loppuun nyt käydä vielä korjailemassa ton pellon tosta. Ja sitten vielä loput paskat vaikka suoraan tällä puimakoneella tuonne tuota niin. Niin. Siis onko tää nyt oikeesti jonkun mielestä vittu valmis? Oo, vittu terveen. Tommosille kuulkaa pitää palakkaa maksaa. Ai oi järje tätä paskaa. Oho. Siihenhän jäi pari tupsua. Sitten tuossa on tollanen tupsuläjä. Ajetaan se siitä nurin. Sitten tuolla toisessa päässä on tupsuläjä. Ajetaan se siitä nurin. Ja sitten vielä tuo reunusta. Jäikös tuo reunusta itse asiassa muuten multa? Taisi jää. Taisi jäädä minulta. Ei kun ei olekaan jäänyt. Kyllä minun reunusta on jäänyt kunnolla, vaan hän jätti tähän tällaisen tähän välille. Ja on mullakin jäänyt tuonne tuommoinen pieni tupsu, mutta se ei nyt haittaa ketään. Se on nyt ihan semmonen, sellainen voi käydä ihan kelle tahansa. Niin ja sitten piti tarkistaa se olutehtaan se vesitilanne, että mikä se on vielä. Mutta toi on kyllä harmi, mä en oikein tiedä, mun tässä varmaan katsoa vähän ton Valametin niin kuin moditiedostoa, että jos mä saisin sieltä muutettua sitä painoa pikkusen, koska mä tykkään sitä raktorista. Mun mielestä se on niin kuin ehdottomasti niin kuin koko tilan niin kuin paras Baxteri. Ei, siis onhan toi S-läinen niin vitu hieno, mutta se ei säväytä mua sillä tavalla, kuin mitä säväyttää toi vanha 905, niin mä haluaisin sen pitää ja haluaisin tehdä sillä hommia, niin pitää melkein katsoa, että voisinko mä mitenkään mahdollisesti sitä tuota niin vähän tuota modata niin, että se esimerkiksi nyt pysyisi vaikka paremmin tiessä, että jos sinne joku 37 000 kiloa linttaas takapyörille. ei nyt kuitenkaan. No niin, tämän Rostelmashin saa ajaa. Kuulkaa suojahaija. Joku oli sanonutkin, että tarvitte lisää konesuojatilaa, niin varmaankin tuo talo tuosta puretaan ja pannahan konesuojatilaa siihen sitten, johon ei kohtaa, kun eheri tähän ja tehdään talo tuonne. Aivan perkuleen hienot mestat sinne kuulen, niin ikähän se sitten oo taas. Elikkä tuliko justiin 60 000? Ei häävisti tullut. Siitä ei loppujen lopuksi 60 tonnista, niin siitä ei ihan mielettömän paljon sitä olutta tullut. Mutta kyllä sitä varmaan paristaa tonnia tuloa rahaa kuitenkin. Edes parisataa tonnia.
Hei, no. 53 800. Joo, käydään katsomassa mikä se vesitankin tilanne täällä on. Jaa, no vesitankissa on vielä hyvin, hyvin tilaa. Mikäs täällä on tilanne? Kaks lavaa. Sitten, joo, selvä. Mutta ei siinä mitään. Meikäläinen kiittää ja kuittaa. Kiitos, että olette mukana tsiikaamassa taas No Man's Landia. Ja muistakaa tosiaan tilata kanava ja kommentoida sekä peukuttaa videota, jos piditte siitä. Ei mitään. I'm out. Moi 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 moi.